Mitä sä täällä teet? Siinä ulos täältä. Tää on naisten huone. Häivy. Pois tieltä. Sä oot kierroin ihminen, jonka mä tiedän. Nautitko sä jotenkin siitä, että saat puolustaa sitä hirviötä? Mä hoidan vaan työtäni. Enkä pidä siitä, että mun asiakkaita nimitellään. Sä oot ihan uskomaton. Joku pitäis vähän takoa järkeä tuohon sun päähässä. Varos vähän. Onko sulla niin kova kiire takaisin kalterientaan, että aiot hankkia itsellesi vielä pahoinpitelysyytteen? Sulla ei ole mitään oikeutta arvostella sitä, että mä teen työtäni. Varsinkin kun kuntosaliduunarilla ei taida olla mitään käsitystä vaativammista hommista. Jumalauta, että sulla on otsaa. Jos et kestä totuutta, niin voit jättää mut rauhaan. Enemmän kuin mielelläni. En nyt kyllä kattonutkaan päin, jos olisin tajunnut, minkälainen tunteeton ja laskelmava ämmä sä oot. Mutta kun sä oot tommonen halujas vietävissä oleva typerä eläin, niin ethän sä pystynyt pysymään musta erossa. No siinä sä nytkin taas oot. No eipä mun ole hirveästi sua tarttunut houkutella. Taidettiin vissiin vähän innostua. Toi äskeinen oli vaan seksiä, ei sen tarvi muuttaa mitään. Eikö? No mitä sä oikein haluat musta? Millä sä voisit vaikka hoitaa Mariannan linnaa? Ai sitäkö toi oli? Sä yritit panna mut muuttaa mieleni. No ei se. Toi oli vahinko. No niin tosiaan oli. Okei. Niin tää on sun kerros. Vai ihailit sä vaan maisemia? Moikka. Moi. Mä yritin soittaa sulle. Olet sä nukkumassa? En. Tai siis, joo. Puhelin äänettömällä. Niin mä ajattelinkin. Tässä mä nyt oon. Nyt on tosi huono hetki. Jos tää nyt johtuu siitä ajamasta, mä en voinut muuta. Mulla oli pakko mennä hoitaa Moose. Ei se mitään. Kyllä mä ymmärrän. Vitsi, sä näytät hyvältä tolleen tukka sekaisin. Hei, nyt mä oon tosi väsynyt. Okei. Että katsotaanko vaikka huomenna uudestaan. Moi moi. Mihin me oikein jäätiinkään? Moi. Ei sun multa tarvitse peitellä mitään. Kaikki on nähty moneen kertaan. Mitä sä mua väijyt? En mä kuule mitään väijy. Mulla oli saunavuoro. Joka taas kylläkin jo loppua. Te pitänyt kiirettä, kun tiesin, kenellä on seuraava. Ajattelis mä olisin tullut tänne Kamillan kanssa. No ei sun siskossakaan mulle mitään uutta olisi. Hei, nyt häivyt. No älä nyt suutu. Mä haluan saunoa rauhassa. Kyllä me sulle kuule hiki saadaan ihan ilman saunaakin. No voi helvetti.
Mites tässä näin kävi? Kiitti, kun pääsit tulemaan näin äkkiä. Isä ja Kamilla on jossain ja mä en keksinyt ketään muutakaan, joka osaisi auttaa. Jaha, no katsotaan, onko musta mitään apua. Aivan varmasti on. Se on mennyt taas tukkoon. Mutta otetaan ensin kahvit. Mä nyt vaan katon tän. Sinne on varmaan mennyt vaan hiuksia. Ai jaa, onko teillä tapana harjata hiuksia tässä altaan? No, löytyykö mitään? En mä ainakaan. Tää iso. Nähnyt. No, haluatko, että mä käyn kattoo vielä sitä allasta? Ei siinä ole mitään vikaa. Niin mä arvelinkin. Oisin mä silti suostunut, vaikka olisit kysynyt ihan suoraan. Meni se ilta näinkin. Ei valittamista. No ei. Mites jatkossa? Mitä sä tarkoitat? No tätä meidän suhdetta. Ai onks meillä sellainen? No on meillä ainakin joskus ollut. Onko tämä nyt kovin järkevää? Sulle ja Irille on kuitenkin tulossa vauva. Joo, menisinkin just unohtaa. Älä sä siitä huolehdi. Mä soitan sulle, kun mua alkaa seuraavan kerran haluttaa, niin sit sä vaan ilmestyt paikalle. Aha. No entäs mä itse satu just silloin tekee mieli? No just joo. No, seuraavaan kertaan. Se oli Kiva. sitäpä just. No, mikä olo? Justhan. Niin, et supisteleeko? Näytänkö mä siltä? No et. Mut et sä kyllä vaikuta yhtään niin äräkältä kuin pari tuntia sitten. Pitkästä aikaa mulla on ihan siedettävä olo. Jopa aika hyvä. No mä tiedän, miten saadaan vielä paremmaksi. No miten? Ei hassumpi saunavuoro. Pärjät jos me. Tehdään pari asiaa selväksi. Hei, ennen kuin sanot yhtään mitään. Mä en tarkoittanut ahdistella sua, mutta koska sä ilmeisesti ajattelet, että mä tein niin anteeksi. Kaikki tää johtuu siitä, että mä tuun hulluksi ilman sua. Ja mä tiedän, että sä oot huomannut sen mun käytöksessä.
Kieltämättä siinä ei ollut järjen hiventäkään. Niin eikä siinä, että me erotaan. Mä haluan elää mun loppuelämäni sunkaan. Mieti niitä mielettömiä hetkiä, mitä meillä oli. Eihän semmosia voi kokea kenenkään toisen kanssa. Rakastatko sä mua vilpittömästi? Rakastan. Ja sä teet niin kuin mä pyydän. Ja lähdet pois. Mulle et rakasta mua enää, jos pystyt. Eikö se riitä, että mä käskin sun häipyä? Mä lupaan, että mä lähden, jos sä sanot. Mä en rakasta sua enää. Sori. Ei mene läpi. Mulla on ollut ikävä sua. Ja meitä. Mitä nyt? Tää oli virhe. Älä nyt mene, puhutaan. Älä kuvittele, että tää muuttaa mitään. Mä edelleen haluan, että sä lähdet. Just. Okei. Mä teen mitä vaan. Mitä vaan, että sä oot onnellinen. Mä tiedän. Sen takia mä ajattelinkin, että näitä ei enää tarvita. Oho, no mitä sä haluat? Ensin sä et puhu mulle mitään monen päivään, sit sä... Ei mulla mitään sanottavaa. Mä haluun sut. Nyt heti. Ei. Mitä ei? Ehkä tää ei ole ihan hyvä idea. Ehkä mä lähden tästä sitten. Ellet sä halua muuttaa mieltäs. Sua itseäsi vaan kaduttais huomenna. Munko parasta sä tässä nyt ajattelet? Vai oot sä vielä katkera siitä, että mä kertonut heti Akista ja sun äidistä? Enhän mäkään enää vihottele sulle siitä, että sä löit Akia. No, sehän tässä outoa onkin, ottaa huomioon, että te ootte vielä naimisissa. Ei olla enää. Aki on nyt lopullisesti historiaa. No, mut sitten sua pitäisi onnitella. Ei näin. Sori, on tässä vähän muuta mielen päällä. Onko sulla murheita?